saman tien aputurvalippu. Ja nyt alkaa kierrokset nousemaan. Lähettäjällä käsi ylhäällä, lippu heilataan ja sitten vaiheessa seiska paikalla ja Heinosen Markus on kahdeksantena. Ja näin sitten lasketellaan ensimmäistä kertaa tähän pääsuoralle ja nyt ei säästellä. Kumpiko vetää pitemmän korren suoralla ja kärkensä Innanmaan Ristinen kakkosena ja seuraava pari Malinen. Sitten Innamaalla on tää liputettava este ja onneksi olkoon uusi kuninkaallinen talle.